Dokrates syöpäsairaala. Ihmisenä ihmisen rinnalla. Tällä kertaa puhumme ihosyövän vaarallisimmasta muodosta, melanoomasta. Tervetuloa ihotautien erikoislääkäri Kari Saarinen. Kiitos. Mistä tunnistaa melanooma? Melanooma on varsin usein ruma ankanpoikainen ihossa. Eli luomia voi olla paljon, mutta se yksi ruma ankanpoikainen, joka eroaa muista, väriltään, epäsymmetrisyydeltään kooltaan. Se usein on hyvinkin silmämääräisesti erotettavissa. Ihan lyhyellä aikavälillä on kaksi sinun äitiä leikannut melanoomasta sen takia, että heidän pieni leikki lapsensa oli sanonut kaksi eri tapausta. Äiti tuo yksi luomi näyttää erilaiselta. Se on juuri se olennainen asia. Aika hienoa. Eli ei tarvitse olla lääkäri eikä aikuinen tunnistaakseen melanooman, että sen ruman poika sen kyllä näkee, kun vaan katsoo ja ymmärtää mitä näkee. Liittyykö siihen kipua tai kutinaa? Ei välttämättä. Kutina yleensä on hyvänlaatuisen ikäluomen, rasvaluomen merkki ja hyvin harvoin syövän merkki. Mm. No kuinka yleinen tämä muoto on? Syövän muoto. Suomessa on noin 1500 melanoomaa vuodessa, että eihän se syövistä nyt yleisin ole. Mutta koko ajan lisääntymässä. Kaikissa länsimaissa ehkä yleisimmin tai nopeimmin lisääntyvä syöpä, noin 3-5 prosenttia vuodessa, aina se määrä kasvaa. Millä tavalla se on vaarallinen? No. Melanoomalla on se mahdollisuus, että se leviää muualle elimistöön, jos se pääsee kovin paksuksi. Onneksi suurin osa melanoomista löytyy alle yhden millimetrin paksuisena ja silloin ennuste on erittäin hyvä. Mutta jos se alkaa olla useamman millimetrin paksunen löydettäessä, niin silloin on suuri riski, että se on tavoittanut ihossa sen syvyyden, josta pääsee imusuoniin laskimoihin ja etenee imusolmukkeisiin ja muualle elimistöön. Mm. Tässä vaiheessa kuullaan potilastarinaa. Tavataan Ritva Niemi ja kuullaan, miten melanooman voi tunnistaa. Mä katoin sitä pari-kolme kuukautta ja ihmettelin, että aina se kasvaa ja kasvaa. Se oli ihan ei-tyypillinen melanooma. Se oli pigmentitön, vaaleanpunainen, ihan pyöreä, tarkkarajainen, hiukan koholla. Ihan siistin, nätin näköinen, nyppy. Joo, tässä se oli semmoinen puolen sentin loppujen lopuksi, mitä se oli lopuilla Ja sitten näin iso haava, siitä tuli, se leikattiin tällä, otettiin niitä marginaaleja hyvin, eikä laitettu mitään ihosiirteitä eikä mitään. Mutta siinä on niinku semmoinen kuoppa nyt, että kun se sitten vedettiin kiinni, että kyllä tämä pitkä on. Tämä ei käynyt kertaakaan mielessä, että voisi olla melanooma. Mä vaan pidin sitä outona nyppynä ja ihmettelijät, miksi se kasvaa niin nopeasti, ihan niin kuin silmissä. Useimmitenhan kuullaan, että se on se UV-säteily, joka on se suurin syy siihen, että melanooma tulee, mutta onko muita riskejä? No ilman muuta tärkein syy on auringon ultraviolettisäteily ja johon palaminen. Ja sen takia suurimmassa riskissä on vaaleaihoset, punatukkaiset, pisamanaamaset, jotka kovin helposti jo lapsena ja nuorena ovat polttaneet ihoa. Mutta kyllä melanooma tietysti esiintyy sellaisillakin alueilla, johon koskaan aurinko ei paista. Niin sanottuja kuutama melanoomia, jossa se kasvain on sormen kämmenen iholla, jalkapohjassa tai hermostossa, verkkokalvossa. Harvinaisia Et... muotoja, mutta, mutta aurinko ei näissä ole kovin tärkeä asia. Mutta nämä on ne syyt. Tärkein syy on palaminen ja oikeastaan muuta ei tarvitse esille ottaa. Onko se totta, että se on yleistynyt melanooma? maailmanlaajuisesti. Kyllä, kaikissa länsimaissa varsinkin. Samaa kasvuvauhti. Mm. No millä tavalla pystytään ennaltaehkäisemään sitä? Mulla kuin vaan aurinkorasvalla. Vaatteilla ja pysymällä pois sieltä kovasta pahteesta keskipäivällä. Ja nimenomaan lapsena, nuorena pitäisi tehdä se tärkein suojaus. Nythän melanomaan sairastuu 50-70-vuotiaat ehkä eniten, ja silloin kun he ovat olleet lapsia, niin silloinhan ei aurinkovalistuksesta ollut tietoakaan, että, että se, mitä me nyt valistetaan, niin se näkyy sitten muutaman kymmenen vuoden päästä toivottavasti. Mm. Kiitos Kari Saarinen. Dokrates syöpäsairaala. Ihmisenä ihmisen rinnalla.